Sergio Almenarolla ja Michelle Beiverillä. Eli espanjalaiset kolmikko, trio, kaikille heille jatkosopimukset. Kuningas vanhalla kotistadikalla enää pelaa palloa Lahdelle. Rakowski, joka osallistuu paljon tähän pelin avaamisvaiheeseenkin. Kubron, Jean-Christophe Kubron. Kuningas selvittää kuitenkin viime kauden seurakaverinsa lähentelyt. Ja pelaa pallon alaspäin Patrick Rakowskille. Saksalaisveskarilla ikää 27 vuotta. Ja kauden 13 ottelu nyt Rakowskille. Zenifol togolaispeluri, 28 vuotta ikää ja ollut yksi liigan parhaista keskikenttäpelaajista kyllä tällä kaudella ehdottomasti. Aika sellainen näkymättömänä puoleinen pelaaja silloin, kun Henri Zenifolia ei ihan hirveästi kuvissa näe, niin se tarkoittaa, että silloin on homma sujunut putkeen. Patrick Rakowski avaa nyt Imbongolle. Imbongo ottaa hyvin siitä. Sitten Furuholmin pitkä syöttö kohti Valencicia. Filippo Valencic, joka viime kaudella oli kyllä Lahden viitikko Rakowskille. Rakowski ja aika vaarallinen riski olemaan tekemisissä. Nyt hyvä syöttö. Ja siellä on sitten Engströmille paikka aukemassa. Engström tuikkaa kärkerillään, mutta Rakowski torjuu jatkotilanteesta seuraava laukaus. Ja sitten syöttää oikealle. Matias Ojala. Ojala ja Vasurin yritys jää kyllä lipsuksi tällä kertaa. Hyvä pallo, Ojala. Ojala jatkaa ja sitten pallo uudestaan Matias Ojalalle. Ja sieltä Vasurin seuraava siipaisu ja jälleen vieras joukkueelta. Jäntti. Ja tosiaan tällä hetkellä se näyttäisi olevan se muodostelma tänään vuorossa. Aleksi Paananen. Lahdella puolustaa sitten niitä kavereita, jotka ovat kortin päässä. Korttitilineen täällä suunnasta, mutta niin vain Lahti kun ehtikin pistää pallon peliin, joten eikä siinä sitten mitään tällä kaudella viimeistellyt. Viitikko. Asenun vaarallinen syöttö ja ehtiikö tähän Rakowski? Kyllä ehtii. Antoni Annanen, siitä olisi voinut jopa suoraan kyllä lähteä kokeilemaan sen verran hienoja otteita. Antoni Annanen osuma tässä ottelussa. Kagajama. Kagajama hakee sitä oikeaa jalkansa vapaaksi. Sieltä se laukaus lähtee. Otsu palloa. Ja tässä on Chelman kyllä vahvoilla. Chelman punnertaa väkisin tästä läpi. Laukaus, jonka Rakowski torjuu. Mastokangas paikka. Laukaus, se jää kyllä aika lailla leppoisaksi. Ja vielä Liliukin löytyy penkiltä. Ja kyllä sinne hyökkäysosastolle Interillä aivan järjetön määrä osaavia.